tilaisuus. 10. ottelun kotivoittoputki kaatuu Katajalla. KTP on vahvempi 89-100. Congratulations for the win. Ken Sims, your comments from the game. It was a good game for us. We needed something to bounce back after the Honka loss. I thought it was a good team win for us. Playoffs is coming, so we know the games are going to start to get tougher, so it was a great win for us. Questions for Ken? Okay, thank you. Good job. We don't need to win finish. The rest. Teemu, kaikki putket katkee joskus. Sulta kuitenkin henkilökohtaisesti aivan loistava peli jälleen kerran, 16 syöttöä. Vielä jätit Lehtosen Jyrin nime historian kirjoihin toistaiseksi. Mutta kommentit tästä matsista. Ja 16 syöttöä ihan sama mikä määrä siinä, että tätä pelataan kahdessa päästä koripalloa. Ja olin yksi niistä pelaajista 36 minuuttia kentällä, joka ei puolustanut tänään yhtään. Että se siitä erikoisesta pelistä voi jättää sen kommentin heti pois. Ja 100% annetaan kotikentällä, niin se vaan on kieltämättä liikaa. Totta kai Kotka on erittäin hyvä hyökkäyspääjoukkue ja voidaan mennä sen taakse vähän, että joo, puuttu aloittava sentteri, että ollaan pieniä, mutta ekanen jos kuitenkin 19% mun mielestä puolustettiin ihan hyvin ja siinä oli pari aika kovaakin kori, muistaakseni Ulmerin kolkki tai joku sellainen siinä buzzer beateri ja joku toinenkin vielä viimeisellä sekunnilla, että puolustettiin tai näytettiin, että pystytään puolustamaan, sitten sen jälkeen enää oikeastaan puolustettukaan, että jos katsoo, me heitettiin 6-2 pisteen heittoa ohi tässä pelissä, että ei se niinku hyökkäyksestä se ongelma ollut, että 70-80% ja yli 40% kolkit ja näin, että ei sen taakse ei nyt tietenkään mennä, mutta sitten kun katsoo vastustajan prosentit, niin ne on vielä paremmat kuin kolkitkin tollaset. Totta kai kovin kolmosia, mutta sitten oli pahoja merkkausvirheitä puolustuksessa, kun pelattiin paikkaa ja match-upiin, jätettiin niin kaveri ihan yksin, mutta tällaista sattuu, onneksi saadaan uudestaan pelata Kotkaa vastaan aika nopeastikin tässä jo ja kaveri johtaa sarjaa, että onhan siinä syynsä, minkä takia on siellä kärjessä. Okei, kysymyksiä Teemu. Kivasti. Helpolla pääsi. Se on hyvä. Turvallista matkaa. Kiitos. Vähän viikolla. Näin. Onko se niin pieni? On se. Okei, Anton, ei muuta kuin onneksi olkoon voitosta ja paluu takaisin piikkipaikalle. Hieno korismatsa tänne ja hirveästi pinnoja. Kaikki tuntuu upottavan teiltä ja etenkin Lehtorannan Joonas tuntui nakuttavan kyllä paikasta kuin paikasta sisällä ja prosentitkin on sen mukaan kyllä. Kommentit matsista. Joo, kyllä siis niin kuin Kenenkin tuossa vähän viittasi, meillä oli aikamoinen pohjakosketus tuossa keskiviikon kotihallissa ja siitä erittäin tyytyväinen, mikä joukkueen ilme oli. Kyllähän niin kuin tiedän, niin kuin varmasti vaikuttaa jonkin verran, että näytti puuttu, mutta niin se vaikuttaa myös meidän pelaamista, kun on enemmän ulkopelaajia ja muuta, että siinä oli niin kuin omat haasteensa ja kyllähän niin kuin, jos Teemu antaa 16 syöttöä, niin meillä on varmaan 16 kertaa ainakin ollut kädet liian alhaalla niissä tilanteissa, mutta kyllä me tiedettiin nämä jutut, mitkä tulee, tai Virtasen Petän niin kuin kolmoset tuossa tai muut, mutta mun mielestä meiltä niin kuin henkisesti ehjä, hyvä kokonaisuus, mihin mun pitää olla. Olen tyytyväinen, haluan nostaa koko joukkueelle siitä ison kiitoksen, että heidän niin kuin se asenne sen keskiviikon pelin jälkeen, niin me oltiin ihan erinäköinen joukkue tänään. Siihen on erittäin tyytyväinen. Mitä tästä muutatte viikon päästä, kohtaatte Kataa uudestaan? No katsotaan, että ketä sieltä silloin sit puuttuu. Et me ollaan pelattu 3 kertaa tällä kaudella Kataa vastaan, joka kerta sieltä on vähintään 1-5 mies ollut sivussaan. Kenestä me puhuttiin? Ketä on jäljellä vielä? Hortonia. Joo, Horton. Hortonia. Ei me keskitytään nyt, meillä on tässä välissä vielä 2 peliä ennen sitä, kun viikon kuluttua tullaan käymään täällä. Et siinä mielessä niin kun katsotaan sitten mikä tilanne on, mutta kyllähän me nyt tiedetään, että tämä pelaa äärimmäisen. Niin kun, ne on vaan erittäin hyvä koripallojoukkue. Niin sen takia totta kai niin tämä voitto, se on ihan sama ketä sieltä puuttuu, niin meidän pitää niin olla silleen tyytyväisiä. En osaa vastata sulle, että mitä me vielä muutetaan, mutta niin
Tosi, jos noin paljon heittää sisään, niin ei hirveästi tarvitse muuttaa. Niin, ehkä meidän pitää myös ymmärtää se, että me ei välttämättä heitetä tuollaan koko ajan. Mutta on, niin kuin se on, onhan tuo nyt ihan mahtava nähdä niin kuin Lehtorannan Joonaksen pelaamista tällä hetkellä, millaisella itse luottamuksella se pelaa. Ja onnistuu mun mielestä kohtalaisesti myös puolustuspäässä ja tota noin, tai vähintään kohtalaisesti. On noin niin kuin kiva juttu ja mä toivon, että me saadaan tästä niin kuin matkalle sitä joukkuehenkeä ja semmoista positiivista tekemistä, joka auttaa meitä eteenpäin. Jes, kysymyksiä Antonille. Minkälaisia toimenpiteitä teitte joukkueen keskiviikon matsin jälkeen, että se oli aika monen pohjakosketus? No itse asiassa käytiin semmosia muutamia keskusteluja tota noin, niin henkilökohtaisella tasolla ja joukkueena ja tota noin, niin todettiin toki, että näitä tulee. Et ei se on niinku, se ei tietysti maailmaa kaada, mutta ei koton saa pelaa niinku. Tiedän, että jos Teemu sanoi, että vastustaja teki tänään heidän kotisallissa 100, niin me annettiin hongan tehdä 96 ja tota, et kyllä on sen verran kuitenkin fiksuja jätkiä ja kokeneet pelaajia, että ne osaa niin kuin suhtautua tuommoiseen oikealla vakavuudella ja tota, niin kuin sitten tehdä niitä toimenpiteitä. Et sanotaan näin, että tavoite tässä on keskittyä niin kuin enemmän ehkä oman pään tekemiseen ja miettiä, että millä me saadaan se kuntoon. Edelleen, kun tämä tekee 90 pinnaa niin tota, kyllä meidän täytyy pystyä parantamaan myös meidän puolustuspäätöön. Jes, vielä Antonille. Kiitos. Kiitos. Pekka, kommentin matsi. No niin, mehän tehtiin sitten klassinen virhe kokemattomuutta, niin otan tämän kokemattomuutteni piikkiin. Me lähdettiin tekemään passiivista puolustuspään peliä, jossa annettiin niin vastustajan huonoja heittäjiä heittää, otettiin riskejä. Ja vastustajan niin kutsutut huonot heittäjät pani kaiken sisään tänään ja sitten sen jälkeen se oli niin myöhäistä. Lähdettiin vähän kikkailemaan ja ylivalmentamaan ja kaiken näköistä. Ja tota, tää oli, meillä oli Lahti ottelussa vähän saman henkistä hommaa tuossa, niin kuin meidän pelaajatkin sanoivat, ja tota, sen me pystyttiin puolella kääntämään, mutta näitä vastaan se ei enää pysty sitten. Että tota, kova joukko oli vastassa, ja kuten sanottu, me lähtiin hölmösti vähän kikkailemaan, niin ei tule tapahtua enää. Et jatkossa on painettava lisää kaasua. Että otan piikkiin. Ja otan jatkossakin silloin, kun tarvii ottaa. Viimeksi oli 40-luvulla otin piikkiin. Mutta katsoin kaikki meidän hyökkäyspää prosenttia ja kaikkea muuta, mitä tässä on, niin ei tässä nyt tarvitse, minkä näköinen Einstein ollaan, että näkee, mistä se on kysymys. Että kyllä nämä meidän jokainen jätkä, niin kuin, mä en tiedä, onko siellä väsynyttä jalkaa, josta liiasta harjoittelusta ei olla, tai mikä tässä on, mutta kyllä tämä asenteen piikki mä niin laittaisin pikemminkin tänne, että ei tässä voi ketään pelaaja aliarvioida tässä edes varsinaisesti paremmista joukkueista. Siinäpä se, mutta ei siis, siihen on varmaan syystä, että Kotka johtaa sarjaa. Niin kuin tota, sen kummallisempaa on. No voittanut niitä pelejä. No itse asiassa mä oon ihan varma siitä, kun teillä on paras voittoprosentti. Nerokkaisiin kommenttiin, nerokas vasta. No joo, mutta tällainen. Meillä on nyt pari päivää tässä aikaa saada tämä meidän puolustuspää kuntoon taas ja sitten mennään. Okei, mitä muutoksia Lokkeja vasta? No mä toivon, että meillä on Marcel Muori takana. Ainakin pystyy muutaman minuutin pelaamaan, kun meillä tämä rytinäosasto puuttuu. Niin vastustajan rytinäosasto on aika vahvoilla ja tietysti toivotaan, että Tom Knight on hirvittävässä aikaero Kumalassa. Ja tota, me saadaan niin kuin siitä fyysisyyttä sinne korjaalle, että tota, se on niin kuin meille jo aika paljon. Plus sitten me ei spekuloida kenenkään kanssa enää. Milloin Tomppa on takaisin Joensuussa? Taisi olla huomenna. Huomenna illalla. Pekalle kysymyksi. No Knightin poistolla tietysti näkyy tänään vai miten? Niin, no, ei nyt minkään tällaista asioita, tällaista tämä elämä on, ei minkään taakse voi mennä, mutta tuota, kyllä tietysti se vaikuttaa, ja sitten kun Tommi on ollut vähän tässä kipeänä, että hän on huonoinen korvaajansa, ja joka johti siihen, että vähän väärin paikoiluttiin pelaamaan, mutta se on ihan niin kuin toisarvoista, siis sillä ei ole mitään merkitystä. Niin kuin, kaiken taakse mä voin mennä piiloon, mä voin mennä vaikka tuon seinän taakse piiloon, niin kukaan ei näe, mitä me tänään tapahtuu, mutta se on ihan turha. Kotka oli parempi. Kotka pitää muistaa, että siellä Samuli Vantaja puuttunut aika pitkään ja Jukka Matinen puuttu pitkään. Tässä kaiken näköisiä puuttuu aina välillä. Pitää mennä niillä, mitä on, ja muut saa mahdollisuuden. Ja meillä on nuoret miehet toistaiseksi kasvanut, ja tuota, nyt pitäisi ottaa seuraava askel kanssa. Jollain. No,